Aikaan kun Ruotsissa juhlittiin maailmanmestaruutta, palasi Leijonat koti-Suomeen ilman mitalia. 12 MM-debutantin joukkue pelasi ajoittain erittäin hyvin, mutta kun lopputuloksena oli 4. sija, jäivät tavoitteet täyttymättä. Tähän se päättyi. Pienestä oli kiinni, mutta voittomaalikilpailussa USA vei pronssimitalit. Se kirpaisi eilen, eikä pettymys ollut huuhtoutunut mielestä pois vielä tänäänkään Leijonien palatessa kotiin. Nyt on kyllä aika loppu, et ei kauheasti jaksa näitä kamoja edes kantaa. Pääset 4 joukkoon, mutta et saa niinku mitään sitten sieltä. Onhan se aika perseestä. Pettymyksestä huolimatta debutantti Antti Raanta oli yksi onnistujista ja kisojen parhaista maalivahdeista. Jukka Jalosen viimeinen Leijona-turnaus ei täyttänyt tavoitteita, mutta 5 vuoden päävalmentaja-aika se toi olympiapronssin ja maailmanmestaruuden. Tietenkin se, että me ollaan nyt, mä tiedän, maailmanrankin kakkosia, niin se tietenkin kertoo, että me on tehty aika monta vuotta hyvää työtä tässä. Että varmaan ollaan tasaisin joukkue tai maa viimeisen 5-6 vuoden aikana. Että mitään romahduksia ole kertaakaan tullut ja yksi jackpottikin mukana, että siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen, mutta ainahan se toi viimeinen peli tai viimeinen turnaus on niin lähellä sydäntä ja se ei mennyt ihan nappiin tuloksia osalta, niin silleen vielä kaivelee varmaan jonkun aikaa. Tämä joukkue levisi tänään omille teilleen, osa pohjoiseen, osa etelään, osa Satakuntaan. Nyt mennään kotiin ja laitetaan kaikki puhelimet sun muut kiinni ja ollaan pari päivää ihan siellä 4 seinän sisällä. Jalonen sen sijaan matkaa jo yli huomenna Pietariin. Työt KHL-seura SKA:ssa jatkuvat vallan nopeasti.